Petsan holvi oli niin lähellä yksi kerta. Mutta mihin emme saaneet sitä. Nyt me joudumme vain vaklaamaan sitä, koska ei meillä ole muutakaan tekemistä. Mutta me olimme menettäneet Mörin, läskin lihaskimppumme, joka ei ollut koskaan tehnyt muuta kuin syönyt. Mutta sitten Möri alkoi itkeä, koska hampurilaiset loppuivat, koska Pena oli syönyt itsensä liian täyteen. Hän lähti ja pakkasi piitsoja ja hampurilaisia mukaansa. Ja hän sanoi, voi paska. Ja sitten hän maalasi naamansa kuvitteellisen hampurilaisensa ja mahansa valkoista spagettia. Sitten hänellä oli mestari, joka opetti tekemään täydellisen sämpylän hampurilaisen. Hän lähti kiertämään maailmaa, jotta löytäisi hampurilaisen kotimaan. Mutta hän ei löytänyt sitä. Sen sijaan hän löysi Venetsian, turhan venekaupan, jossa ei ollut kyllä mitään muuta kuin tämä leijona, joka ei osaa muuta kuin mikä tämä on lauseena. Ja vähän jotain muita lauluääniä. Hän oli hyvä laulamaan joidenkin mielestä. Hänellä oli laskivaimo, joka melkein hajotti kaikki lavasteet. Mutta sitten tuli rockia, josta kaikki muut piti. Ja vain ne, jotka eivät pitäneet, antoivat hänelle selkää. Ja jotkut jopa ottivat joukkoonsa, jos voisi sanoa. Ja sitten hän puki tuon oudon naamarin, joka ei pue häntä yhtään. Ja nyt me emme olleet valmiita. Mutta silti tarvitsemme Mörin takaisin syömään ruokiamme. Niitä on liikaa. Tämä on Sly Cooper and the Crank in an Open of Fair. Hei, Sly, tuo suuri kuponi on Karmelitaan koti. Joo, mä tiedän, seudun puhumat. Ei nyt, Octavio hallitsee naapurustaan täysin. Kadulla eivät ole ketään ja kukaan ei käy. Joo, mä tiedän. Mut tuolta pääsis ylös ja sisään. Tuo kuponin pinta on sileää, paska. Pitää päästä sen pitkin. Kyllä, älä viitsi. Mä oon tosi hyvää kiipeämään narujakin. No niin, nyt sä oot kivennyt. Niin nyt sä oot mennä tapaamaan sun tyttöystäväsi. Sinä vaan. Timppaa. Timppaa. No mitä nyt taas? Minä olen Timppa. Minulla on kauhea tupakkaan himo. Cooper. On sinulla otsaa tuoda. Tulla tänne. Hei, minulla tuli tupakkaakin. Mutta heitä ne pois. No anna ne tänne. No en anna enää, kun olit niin ilkeä. No, minä en auta sinua sitten etsimään Möriä.
minä tiedän, että etsit häntä, koska minä olen Timppa. Minä tiedän kaiken, kaiken. Odota. Pakko keksiä keino, millä pitää hänet hiljaisena. Sanonko hänelle turpakii vai jotain muuta? Tehdään sopimus. Saatte loppuelämäksi tupakkaa, jos nyt autat minua. Hyvä on. Mutta sitten minä jään uudelleen kiinni. Ja sitten sinä olet taas kusessa, koska minä haluan tappaa sut uudelleen. Mä voin mennä tapaamaan mun tyttöstä. Se lähtee varmaan mun perään. Ja sitten sä voit paeta, jos mä avaan tätä sellioven siinä samalla. Hyvä idea. Mutta en kerro sinne silti, missä on möriä. Ja sitten minä haluan ne tupakat. Tai en tee myöskään mitään. Okei. Mut sä taidat olla aika kova pala. Älä nyt sinä vaiha puheenaihetta, perkele. Mä olen ehkä vähän ääni muuttunut, kun on juonut tai tupakoinut. Mutta sille ei voi mitään. Onneksi näillä kytillä on muutettu tupakkaa. Hienoa, palaan nyt Dimitrin tälliin ja vapauta hänen, jos hän pitää sanansa. Me joudumme hänen tupakkaan. Joo, no niin, me jätinkään. Ai niin, valot pätkivät vähän. Kuka rikkoi sähköjohdon? Minä vellatasin sähköaseeni. Varmintain tuon pöydän laakun valot ovat päällä. Noniin, mä teen tän. Mä lupasin auttaa sua ja sitten annat mulle tupakkaa. Selvä, mutta tupakkaa loppuu. Tässä on viimeinen tässä mun suussa. Ja jos sä et halua tätä juttua suusi, niin okei. Mä en tykkää tosta niin mä meen. Hei tyttis, karmeita sä oot tänään hyvän näköinen.
tuuko se mun treffeille? Mä en oo sun tyttis, tappakaa se. Kid, it was just the other day, hacking on a server where I used to play. Looks like him, I guess he came back. Everybody knows he's a cheeky little hack. Hacker! Hacker! I guess I'll try and see if I can beat him, but I don't know, cause he's really cheating. I'll set him on fire, that'll make him real hot, then I'll hit him with all I got. But he just won't die, he just won't die. I keep on hitting him and he won't die. It ain't no lie, it makes me cry. He's such a hacker and he just won't die. Hacker! Hacker! He walks on water and flies in the air. A big time cheater cause he just don't care. Takes players out with his aimbot bot. Every single arrow is a kill headshot. Hacker! Hacker! He's gonna get caught either sooner or the later. Get his little butt banned by the server moderator. But I'll see if I can beat him, yes I'll give it a shot. I'm giving it all I got. But he just won't die, he just won't die. I keep on hitting him and he won't die. It ain't no lie, it makes me cry. He's such a hacker and he just won't die. Die, he just won't die. I keep on hitting him and he won't. Moi, Teri. Älä ammu. Slain tyttöystävä, älä ammu. Mennään äkkiä tänne. No, en ole Slain tyttöystävä vieläkään. Hei, kiitti kun pelastit mut tuu meidän koplaan. En mä voi, mä oon vielä dietillä ja mä syön vieläkin hamppareita. No, lopeta se hamppareiden syönti, niitä voit ehkä päästä. En mä voi. Hampparit on mun elämä. Pizza my heart. Joo, mä tiedän se, että sulla on se paitakin, mutta mä en nyt kiinnostaa. Siis tän HTH:n kuvaajakin on laihampi kuin sä. Sori Slai, mut kun se ei tykkää, että mä oon tämmönen läski. Ja se sanoo, että mä en tuu ennen tänne, kun mä olen tehnyt sen. Enkä sanonut! Mut silti, jos sä et tuu, niin me ei pärjätä. Ohtaakin liiskaa meidät kun nötökään. Hei, se sanoo naisen jutussakin, et sä saa. No, sori, mut Penli ei kuollut sun takia. Ei se edes kuollu. Sehän vaan loukkaantuu. Onks sulla purkkaa?